KKS tänään 4-1. KK:lle jäi tärkeät pisteet, mutta aloitetaan ensin Ässien vieraiden päävalmentaja Jere Härkälän kanssa. Ensimmäinen erä näytti vielä siltä, että tästä tulee tiukka taisto ja kahden hyvän maalivahdin kamppailua, mutta mitä sen jälkeen tapahtui? No mä oon ihan tyytyväinen eka erä, että se oli meitä hyvä sisääntulo, pystyttiin puolustamaan aika hyvin ja saatiin muutama vastaiskupaikka siinä, että aika tasainen erä. Ja no myös toisen erän alkuun, niin meillä oli muutama huippupaikka, että niistä pitää pystyä kyllä tekemään, jos meinaa voittaa vieraspelejä varsinkin. Ja sekin kohtuu tasainen erä, monemmilla huippupaikat, ja sitten varmaan odotettiin, kumpi se ensimmäisen maali tekee, ja KK sai se tehtyä, ja sitten vielä erä loppuu iso maali. Että ne jää harmittaa, että tuli niistä peleistä, kun tiedettiin kyllä, että KK ajaa vahvasti maalille ja pystyi tekemään irtokiekkomaalia sitten. Huono täyttö, mitä just aamulla katsottiin, että se pakki tulee tuonne vahvasti hyökkäykseen mukaan, ei saatu pelattua sitä pois. Ja kolmannen erän alkuun sitten lahjamaali. Ja 3-0 aika vaikea, jo vielä päästiin vähän peliin mukaan. Ja sitten toinen riistomaali kaverille ja se oli siinä. Lyhykäisyydessään näin. Tärkeät pisteet tästä suuntasi kohti KK:ta, mutta Ässillä myös kamppailu jatkuu vielä ensi viikolla ja sitä seuraavalla. Mitkä teidän konkreettiset tavoitteet nyt on kohti seuraavaa viikkoa mentäessä? No, muuta kuin sen viivan päälle pääseminen tietysti. Ei tässä nyt vielä luovutettu olla, että se on aika tiukka tilanne suuntaan toiseen ja pitää pystyä pelaamaan paremmin ja olemaan tehokkaampi ja sitten tavallaan ei saa lahjoittaa kaverille mitään, että vastustajalta tässä vaiheessa verran hyvässä iskussa, että kyllä ne jauhaa itsekin sieltä niitä maaleja, niin siihen suuntaan. Kiitos Ässille vierailusta. Siirrytään KK:n päävalmentaja Olli Salon pariin. Onnittelut 3 pisteen voitosta. Tärkeät 3 pistettä tänään. Joo, kaikin puolin. Kyllä mä oon tyytyväinen niin kuin tohon, että rohkeuteen ja semmoiseen, että miten me tultiin niin kuin pelaan todellakin. Ja asiat, mitä käytiin läpi, niin pystyttiin noudattamaan niitä aika hyvin. Ja oltiin tietyllä lailla muun niin muassa pelissä semmoinen niin kuin kuskin paikalla kiekollisessa pelaamassa tämmöisessä, mutta sitten nimenomaan tiukka peli oli niin kuin siihen, että ne tokassa erässä niin meille tuli ne omat hatsmäkit siihen ja vähän tarjoiltiin Ässille, tiedettiin, että haluaa niin kuin puolustaa jämäkästi ja iskee sit niistä vastaan ja sitten vähän semmoinen nöyryys katos meillä siinä yhdessä hetkessä ja Malikki oli siinä kohtaa kyllä sitten niin kuin todellakin mies paikallaan ja otti, että piti nollassa, niin se aina kääntää sitä storia niille peleille siinä kautta, että se me kestettiin ja sitten pystyttiin itse jauhaa ja semmoista toka erän loppu oli meiltä niin kuin tosi hyvää ja pystyttiin sitten siihen ansaitusti mun mielestä ne maalit saamaan ja sitten kolmanteen tärkeä se riistomaali itselle siitä ja vähän happea ja sitten kun he sai sen maalin, pysyttiin vielä se yksi tekeen siinä, että kyllä mä oon tyytyväinen niin kuin tuohon meidän nimenomaan semmoisen peli-ilmeeseen ja semmoisen pelirohkeuteen ja tiedetään, että isoja panoksia pelejä, niin silti niin kuin niin ei yhtään jäpitetty tänään. Ja hieno ilta kaikin puolin Kouvolassa. Paljon ääntä ja yleisöä oli paljon. Ja mikä se hienompaa, että nämä on niin kuin hienoja hetkiä. Ja matkat jatkuu, että niin kuin tuossa kollega sanoi, niin nyt pelataan hienoista asioista. Ja jokaisella pisteellä on isoja merkityksiä. Ja meillä on myös tavoitteena sitten, että päästään plussan puolelle ensi viikon pisteissä. Ensi viikolla KK:lla starttaa runkosarjan viimeinen viikko, joka päättyy sitten lauantaina kotiottelun. Se oli vastassa muistaakseni Kalpa, Kärpät ja peli kans, niin millä mietteillä ensi viikkoon? No odottavin totta kai, että sitten lähtee aika Kuopioon ja siitä suoraan sitten Ouluun, niin siinä on kaksi isoa peliä ja sitten niin sanotusti runkosarjamme viimeistellään lauantaina täällä kotona ja sitten toivotaan, että ei jouduta jännittelemään enää seuraavan viikon tiistaina tai sitten joudutaan, että tähän on niin kuin hienoja ja nimenomaan, että tästä pitää hakea se nautinto ja niin kuin päästä mittaan joukkuetta ja itteemme ja siihen on taas heti sitten keskiviikkona Kuopiossa aika hieno paikka. Sitä kohti, onko paikalla olevalla medialla kysymyksiä? Ei ole, joten tästä jatketaan. Maista paikalla. Oli siellä vielä. Ässille turvallista kotimatkaa ja KK:lle hyvää viikonloppua toki Ässille myös. Ja kohti runkosarjan huipennusta molempien osalta. Kiitos. Kiitos.